PlayStation Networkin tuli tämmöinen demo Love is All Around. Ja tämä näytti niin mielenkiintoiselta, että oli pakko laittaa demo saman tien. Ja itse asiassa tämä näytti niin mielenkiintoiselta, että oli pakko tehdä video saman tien. Joten nyt tehdään video tästä. Chapter 1, Last Night Did We. Okei. Mitä mun pitää tehdä? Hangover. Okei. Ja sitten tässä tulee tämmönen video. Ja sitten mä pääsen. Mä oon nyt herännyt jossain ihme paikassa. No hieno asunto on ainakin, että ei tässä niinku hirveä kirpiä olla ulos. Tiedätkö niinku, että ei tää niinku tää mahdollinen iltaseuralainen mikään niinku köyhä varmaan ainakaan ollut. 23号, 不就是昨天吗? Siis ei ole niinku muista mitään. Mitkä kengät mulla on? Me ollaan Japanissa, miksi mulla on kengät sisällä päällä? Miksi mulla oikeasti on kengät jalassa? Mä katoin tän jo. Ehkä vähän outoa ruveta käymään toisen tavaroita läpi. Siis pyytä... Oh my god. What are you freaks doing? Mä haluan nähdä sen muijan nyt. So many. Ei nyt ihan hirveen monta siellä ollut. Teetä jätti mulle. Se ihan lupaavaa tietenkin. Mä oon nyt käynyt kaikkea läpi. Key information. Noni. No niin, jotain on tapahtunut. Kato mikä asu tällä tyypillä on. Siis ette on noin outoja, oh my god. Mitä täällä tapahtuu? Siis jokainen on ihan creepoo tässä pelissä. Siis joka ikinen tyyppi on ihan tässä creep. Ja joo, okei. Kaikki vilkaisee kyllä, mutta niinku nää otti kuvia ja kumartui oikein katsomaan. Fix the problem for good. Hieno palasi pitää olla. Mä luulen, että se oli tarkoituksella. Tää on tehtävä. Tää on tehtävä. Tää on tehtävä. Tää on tehtävä.
感谢感谢。归义啊，日结工资我过段时间再给你。我做小时工是现结工资啊。那这样，我先以个人名义先给你50，回头200再给你，你先打车回去，算人一个。现在晚高峰打不着车呀。那行吧，听你的，钱肯定会给你的。我先走了，我还有事儿。哎。喂，你知道现在晚高峰打车很难的，前面200多个人排队。行吧行吧，你们先吃吧。你下班没？下班了。我一个人很饿，我不想一个人去吃饭，要不我们去附近。Literally, tätä ei ikinä tapahdu mulle。我没钱啊。你别磨叽，我请你。Okei, tätä ei varsinkaan ikinä tapahdu mulle。我刚看了一下，还堵着呢。我们再喝一杯。Siis täällä niinku tarjoaa koko illan mulle, eka ruuat ja nyt vielä juomat. Mä arvasin, että tää on mielenkiintoinen peli, kun mä näin sen kuvan siellä demovalikossa. Tietenkin se olisi pitänyt pitää se. Dzisiaj jest to wczoraj. Jo, totta kai. Jengä se. Fangsiang, wo hui fuzo de. Zhe wan la. 那你还想怎么样？一会儿我老公就过来了，你说他会怎么着？Oh my god！ 那一切都是误会，那我先走了。瞧把你给吓的，我逗你呢。啊！昨晚什么事都没有。有事没事我也得走了啊！再见。这不。Ei sun tarvitse kyllä lähteä minnekään. Sillä on kaveri. 怪不得我看着这么不顺眼，原来是师姐家呀。你俩？是，她是我小师妹，但我爸是她老师，我是她爸最满意的学生。都多小时候的事了，师姐，你到现在都记着呢。你打住。Mitä pelissä tapahtuu? Koska niinku siis咱们三个昨晚。你想得美。顾爷。你以后不要再喝这么多酒了。Yep, vähän vähemmän kerralla. For real. 不认识我了吧？你看我干嘛？我怎么知道你们怎么认识的？顾毅，你不会真的不记得我们怎么认识的吧？你猜下二吧，哎，还蛮不简单。咱们俩在画展上认识的，算你有戏啊！一看大傻子吧，我不记得我见过你啊，我去了，特邀嘉宾 VIP 展厅，你见不到我正常。啊，对了，顾爷，以后他们要再是难为你，你要告诉我啊。你忘了，昨天你被人嘲笑了。被人嘲笑了？哦，想起来了，想起来了。Tää on outo peli. Bie kan la, gannin gan huo ba. Kan de dong. Ye shi ting fu ni de. Tou chu lai da ling gong la, hai zai zhui meng de. Shi shuo de? Wo ren wei ta de ping wei fei chang hao. Zheng ge zhan ting li. Zhe ge shi zui hao. Li lao shi, nin zen me lai lao? Zenme, zhe shi nin peng you? Shi a. Gu Yi, gannin ba shou li huo ting xia, pei Li lao shi gong gong.
还愣着干嘛呀？钱照给，快去快去。你觉得这幅怎么样？色彩的变化运用得很考究，能感觉得到传递出来的情绪，构图方面也是在审美基础之上的。我相信啊，不同人会有不同的解读。总之，这两者的结合相得益彰，非常好。我觉得咱俩的审美挺相近的。今天谢谢你陪我，跟你一起看展很有意思。那有机会咱们一起吧。 Give a cool wave goodbye, shake her hands and say, eihän siellä nyt hug. Ei, kun mun pitää olla cool. 好，那有时间一起啊。好，那我先走了。好。Mulla on nyt niinku kaksi tytteliä tässä, mitä mä oon tässä tän illan aikana nyt niinku lämpännyt. 我也有个疑问，昨晚我和顾一喝酒，怎么会在你家醒来？说起这事我就生气。昨晚顾一给我打电话。啊？手机呢？这也没得。Se oli ainoa numero, mihin soittaa joku Mimmi, jonka sä olit tavannut just niinku 30 minuuttia sitten. Ja nyt oli sellainen, että joo, me tullaan teille yöksi. Kuiye! 宿醉的事盘的差不多了，我待会上去换衣服。顾一，我们一会儿出去吃早餐。早餐我已经买好了，你们俩可以留下来吃完再走。可是我想出去吃呢。那你也不问问顾一想不想留下来吃？哎，别提当外给，哎，冒啥事呢？No, Cheng Chengin kanssa me lähdetään nyt sitten. Sorry.你最好了，你等我一下。等等，手机丢了。是不是在昨天的酒吧里？可能吧，我去找找啊。Mun olisi kyllä pitänyt valita toisin, koska toi majoitti meitä ja kaikkea vastaavaa. Eikä mulla vissi olisi rahaa tällä hahmolla yhtään. 你好，有没有看到我的手机啊？Siis kaikki on niinku kymppejä tässä pelissä. No niin, sulla oli suoraan se taskussa. You were a total jerk last night. Last night, did we? Ei, eikä taijattu. Tää on aika creep tää mun hahmo. No niin, ollaanko me nyt omassa kotona? Ei tuommoista äitille kerrota. Siis mä pelaan nyt oikeasti deittailupeliä, missä mä tekstailen mun äitin kanssa just nyt. Conferences has ended. Li Jun Si, sille mä pitää nyt jotain sanoa. Mitä mä kirjoittaisin? Nice knowing you. Guess ei.
Miksi mulla on tommonen koiran kuva? I was just talking about you to my friend. Uh-huh. About how handsome I am. Noniin. Ei! Mä olen ihan väärin kaiken. Missä on mun takaisin kelaus? Xiaolu, kuka se on? Se on se se kuka siivos siellä. Siis mä aloitin keskustelua, I'm so sorry, I'll pay for it. Se blokkas mut. Ai ai. Mitähän mä oon tehnyt tolle tyttörukalle? Kuka tää nyt on? Mä et kyllä ymmärrä. Cheng Jian. Any hot dudes coming with us? Oh my god. Joo. Ja nyt tulee kolme. Mä jo innostuin. Mun pitää laittaa tommonen auto-reply mun puhelimeen. Ei kyllä siis toi teksti, mutta toivottavasti. Hei, Baoliu, ni zemme tai zhe? Ni ke suan hui lai la. Zhao wo you shi er? Wo zhao ni you zheng shi er. Zai shang qu shuo qu, zuo, zuo, zuo. Zeme chuan cheng zhe yang? Ni liu ge wo xian zai zai zheng he fang di chan zi yuan. 俗称中介，想家吧？那回去吧。不回。我知道你是欠债。 Siis mulla tulee tästä mieleen nää vanhat 90-luvun pelit silloin kun ne CD-masinoit alkoi tulemaan. Niin silloin tehtiin tämmösiä niinkun video, siis mitkä nojas just tämmöiseen niin kuin videoon huonoon näyttelyyn, ja sit sä sait siellä tehdä erilaisia valikoita, Plumbers Don't Wear Ties, ja mitä näin, Mega CD oli monta tällaista näin, ja tää on niin kuin vähän tämmönen ehkä kuollut viihteen muoto, ja se on ihan niin kuin, siihen on ihan syynsä. Ja tosi usein näissä on tämmöisiä niin kuin seksuaalisia teemoja ja yritetään sille niin kuin saada ihmiset kiinnostumaan. Ehkä niin kuin, no, vähän niin kuin minäkin tässä nyt tämän demon latasin, mutta nyt mä en kuunnellut yhtään mitään, mistä nämä tyypit jutteli. No, minä olen sinulle. Hyvä sieltä. Ihmeitä. Lifelong bro.来来进来进来，哎呀，到了啊，就这儿。哟，你这还挺宽敞呀，我睡哪张床啊？那个，其他床都不能睡，就这一张床。哈，就这一张床，咱俩怎么睡啊？你是分时段睡，还是咱俩一块睡，我都行。<笑> Yikes! Nyt voi potkasta tai lyödä sitä. No potkasta. Tuona niin.
我就这条件。我，哎，服了，服了。我有几个合租的客户，都是漂亮的妹子，而且房租绝对便宜。Kun sä oon luu, niin mä mokasin sen aivan totaalisesti. Eikä tää Lee Junsiikaan nyt mitenkään ihan niinku älyttömän hyvin mennyt. Tässä mä nyt näitä vaihtoehtoja. Eli tää voi vaan päätyä yhdellä tavalla, mutta sitten tää voi päätyä niinku useita eri polkuja. Samoin tää täällä. Mut varmaan tässä on nyt aika monta. Kokeillaan vaikka tuota noin tosta nyt, jos saatais erilaista lopputulemaa. Ni me lähe sikin laa. Kuaipuuta oon kan zhe zhemme bu shen yin. Yonlai shi shi jie jia ya. Ni lia. Shi, ta shi wo xiao shi mei. Dan wo ba shi ta lao shi. Wo shi ta ba zui man yi de xue sheng. Dou duo xiao shihou de shi la shi jie, ni dao xian zai dou ji zhe ne. Ni da zhuo a. Bu lan gen ni shuo. Nan dao Samsung Home. Tää on kyllä ihan paras. Tää luulee, että se on päätynyt kaikkien kanssa jumpalle. Mutta nämä tapasivat jo ennen kuin tämä rupesi juomaan, niin ei kai sillä nyt oikeasti mennyt niin kuin... Ei kai sillä nyt oikeasti mennyt filmipoikki niin kuin jo ennen kuin se rupesi ryyppäämään. Ah, mä en muista. Mä en muista, että mä näin sinut. Mä olen. Hän on jäädin VIP-tantin. Mä en muista, että mä näin. Ah, tietysti, Guiyi. Jotain he ovat vielä näin sinut. Mä haluan sinut. 你忘了，昨天你被人嘲笑了。被人嘲笑了？哦，想起来了，想起来了。行了，别看了，赶紧干活吧。看得懂的，也是挺服你的，都出来打零工了，还在这追梦呢。谁说的？我认为他的品味非常好，整个展厅里，这个是最好的。李老师，您怎么来了？怎么，这是您朋友？是啊。顾毅，赶紧把手里活停下，陪李老师逛逛。还愣着干嘛呀？钱照给，快去快去。你觉得这幅怎么样？这跟我二姨夫画的一样。你二姨夫也是画家？没有，我二姨夫他是卖炭的，他就喜欢拿炭在地上抹。这个画跟我二姨夫作画手法相似。你真能扯。今天谢谢你陪我，跟你一起看展，很有意思。那，有机会咱们一起吧。那我们常联系，我先走了。这个很过吗呢？你摸 ？Oh my god！ 我也有个疑问。昨晚我和顾毅喝酒，怎么会在你家醒来？说起这事我就生气。昨晚顾毅给我打电话。啊？手机呢？顾毅说自己喝多了，找不到家，让我去接他。
本来我都睡了，转念一想，万一他再出点什么事儿，我就出门了。我到了之后看见你俩呀，这醉成烂泥，没办法，我就把你俩接回来了。姑爷，姑爷，姑爷，宿醉的事儿盘的差不多了。我带我上去换衣服，姑姨，我们一会儿出去吃早餐。早餐我已经买好了，你们俩可以留下来吃完再走。可是我想出去吃呢。那你也不问问姑姨想不想留下来吃？我不出去吃了。行吧，无所谓，我自己去。你怎么了？我手机丢了。你是不是忘在昨天酒吧里了？可能吧，我去找找。你好，有没有看到我的手机啊？啊，你怎么会有我的手机啊？昨晚那么混蛋的事都干得出来，你都忘了？我们是在画展上认识的。画个屁展！哎，怎么跟客人说话呢？怎么回事？解释一下。对不起，昨晚您喝大了，让我帮忙找手机，我没帮您，给您道歉。是，先生，实在不好意思，我呀已经教育过他了，并且已经扣他工资了。小左，再给客人道个歉。再也不想看到你了。先生，实在不好意思。这边你这样子嘛，那咋办了？我们在这边你 ask 干给。大家买了干什么了？咋办了？很不专业。你干嘛为他带孩子嘛？算了，他没得。我给他道个歉。包了贵啊 ，OK。哦，好好好，明白，明白。是这边的，你看，我当诶，我选择多了。你这边的，ihan sama polkua，我们知道在那里。Eiköhän mun vastata näihin kaikkiin. Se on ihan sama, mitä mä tähän laitan, että tässä tulee nämä samat. Eli me ei nyt tämän kanssa edetä minnekään. Mun nää menee niinku ihan samoja linjoja joka tapauksessa nää. Mun tää menee ihan tismalleen samalla tavalla. Mä ajattelin, että mä saisin avattua jotain niinku uusia pätkiä, mutta ei nyt oikeastaan niinku... Kokeillaan vielä kerran vähän, vedetään nyt vähän vielä enemmän yli tuo homma. Okei, no mä siis on se eri polkua nähtävästi tässä mennyt. Mutta aika samankaltainen se on, että jos nää nyt on näin samankaltaisia nää eri...
polut, mitä tässä pystyy avaamaan, niin onpa vähän pettymys. Nyt molemmat suuttu mulle ja toisilleen, ja mä lähden edelleen sinne baariin etsimään mun puhelinta. Joo. Tää on kyllä söötti tää, ei sinne silleen mitään. Mutta mä en tiedä, onko mulla mitään, mitä mä voin tehdä, että mä saisin niinkun... Kun noin kaksi mä saan kyllä silleen niinku innostumaan. Ei, tää suuttuu vaan. No, tämmönen oli kuitenkin Love is All Around. Kiitos kaikille katselusta. Mielenkiintoista tavaraa. Koko versiota tuskin tulee hankittua koskaan, että eiköhän tää demon pelaaminen oo nyt kaikki, mitä tässä saadaan, mutta vastaavia pelejä, jos tulee lisää, niin todennäköisesti tulen jatkossakin hankkimaan, tai demo, ainakin niin just tälleen demon muodossa. Mutta ei siinä mitään, seuraavalla kerralla taas jotain ehkä vähän niin kuin traditionaalisempaa pelaamista. Nähdään silloin!